FC. Ja Sergio teki maalin. Kakka. Nyt kun syöt tän kokonaisena ja sit kun seuraavan kerran menet pöntölle, niin tää kuule. Tulee persistä silleen. Oh yeah. Toi oli aika hieno itse asiassa. Marikki. Käypä. Heitellään mulle vessanpöntössä. Sitä on aivan muovalla tällä. Vai jos teet siitä vaaleanvihreitä ja sen vaaleanvihreän mulle. Joo. Joo. Noniin, nyt on. Vähän se väri, josta sitä voi sekoittaa. Sekoittaa. Ei jääpä jos sekoittaa sitä mihkää. Ei tätä kannata sekoittaa, kun sit sulla on vähemmän värejä jäljellä sen jälkeen. No mä oon sekoittanut vähän tosta Ei kannata eteenpäin. Noniin. Ja selkään ei saa lyödä, eikä mihinkään muuallekaan saa lyödä. Ja jalkaankaan ei saa lyödä. Tää jos ei lyö kovaa. Ei saa. Ja se on Sergio taas. Sergio. Eikö se sen? Mä oon tekemässä mitään kanaa. Sitten. Toivottavasti et kakkapökäle. En mä tee kakkaa. Vaan kakkapökäle. En mä tee tästä kakkapökälettä, mä teen vaan kakkapökäleen. Kuulitko Eera? Älä. Lousaa. Eera, kato mun puhallusmoottorilla. Mä teen tästä kuule lasson, jolla voi lassota sua. Ja mä tein tästä kakkapökäle, jolla vittu tässä on päällä.